numero 25 tolle kaveri Timo Viitman. Missä Skylinessa numero 16 Juste Nurmeen. Ja Ahvenanmaalta numero 12 Leif Leifenhauselmaan. Pystyykö tällä zoomata kunnolla? Pystyy. Tai missä se leivää sitten vielä? No koet sinne digitaalit zoomilla ja päästä mun sitten. Viime kauden tuotasuolta kakkonen, nyt pro-luokka on noussut numero 35, Isko Teinilä! Tuolta vasemmat kuuluu enemmän ääntä, aplodia, te olette lähempänä, koittele nyt vähän paremmin. Team Rissanakin numero 13, Julius Lemis! No niin, raha alkaa lämpöämään. Nyt jännittää, ajo se ohi. Numero 5, Ekviin driftiin, Kimmo Virtuski! Ja viimeisenä numero 8, Future driftiin, Kimmo Saike! Tekemään sitä, mitä te kaikki olette odottaneet, minkä takia tänne on tultu. Elikkä upea Extreme Pro Drifting Trophy, ensimmäisen osakilpailun, pareja jo finaali.